Mikä kappale toimii tällä kaudella Pylyn sisään tuo biisi? Guns N' Roses ja Welcome to Jungle. Täysin oikea vastaus. Siirrytään suoraan toiseen kysymykseen. Mikä oli Pylyn katsoja keskiarvo syyskauden kotiotteluissa? Jossain kohtaa oli 370, mutta se tippui tuossa loppukaudella. Luotetaan juniori. Joo. Annetaan kenkkää, jos se se tippui. Se tippui sen loppukaudella. 350. No, nyt olisi kannattanut pitää se ensimmäinen tuntuma 361. Eli tää 350 ei pisteitä. Tää! Este, mitä on. Pitä sanoa. Kuinka paljon henkilökuntaa ja talkoolaisia toimii Pylyn otteluissa? Pitääkö sadan tarkkuun? No, uudet sadan tarkkuun riittää. Keisariin menneet pari. Lipuun myytiin pari. Järkkäreitä varmaan 10. Kahvia on pari. Tämä on ainakin 20. Lasketaanko nämä toimitsijakin näin? No nyt meni jo sitten. Olisiko joku 30? No, 35 vai 32? Vähän muuta kysymystä. 34. No annetaan puoli pistettä, kun siinä oltiin kuitenkin jo ne oikeassa haarukassa, niin 25 ja 30. No niin. Keisarin kulma on tunnettu laajasta olutvalikoimasta, ja eri oluet ovat niin sen suosituimmat tuotteet. Mutta montako olutta kulmasta tilattiin syyskaudella keskimäärin yhtä tilattua siideriä kohti? On kyllä. Olisiko joku 5 kaljaa? Enemmän. On kyllä enemmän. Se on enemmän. Sivukka porukkaa jos siihen. Pannaanko 11? Laitetaan. Olipa, mennään samassa. 11. Kauaks menee, oikein vastaus on ollut 7. Tää on ihan vieressä. Puolikas. Ei tästä kyllä. Kenen valmistama tuote on pylypätkä? Eksä? Teivon liha. Oikein vastaus. Teivon liha. 2 pistettä tuli molemmille. Minkä kappaleen tahtiin joukkueet tulevat jäälle ottelun toiseen ja kolmanteen erään tällä kaudella? No hyvä, kun me tullaan ja vasta niin tuonne aitioon ennen kuin se enää musiikit soi tuota niin. Se on ne biisipäivästä välissä. Laula. Siitä saa puoli tästä. Hei, pitää pystyä uhrautumaan. En muista. Mitä tulee, jos laulat päästä? No niin! En muista. En mä muista. Siitä jos hävitään, niin sitten se. Ei lähennyt. Ei lähde. Ei muista. Jumalista. Kenkä. Kyllä. Siinä pitää vähän polkeita laittaa. Noniin. Ei muistu vielä. Ei muistu. Ei muistu. Noniin. Ei pysty. Oikea vastaus olisi ollut Ozzy Osbournen Crazy Train. Kuka Pylyn pelaaja esiintyy ensimmäisenä joukkueen tämän kauden esittelyvideossa? Osku pesellä on sitä varmaan. Niin, mutta ei taita ollutkin. Osku tai Valta, eikö ne ollut sieltä? Osku tulee sieltä pelkäjän paikalta ja Valta tulee kuskin paikalta. No niin. Ojanen, Oskari. Oikea vastaus. Kyllä. Oho, olis nyt laulanut vielä. Kuinka monta strobo- ja moving head-valoa on Nokian jäähallin katossa? Se lasketaanko ne peilihommatkin? 32. Ollaan sen verran lähellä, että annetaan puoli pistettä. 36 olisi ollut oikein. Seuraava kysymys. Mikä eläinhahmo toimii Pylyn maskottina? Jään alle vain. Karhu. Pyrykarhu. Onko se joo, vastaus? Joo. No se on oikein vastaus. Kuinka monta kappaletta on tällä kaudella soinut Pylyn pelitarkon musiikkia?
mä huuan yleensä silloin, niin mä kuulen, silloin ne vaihtuu. Oletko pompaa töissä? Kyllä, niitä useampi varmasti on. Mä lähtisin tähän randomi 11 sella taas, mutta heittäkää teidän. Ei mitään. 11. No, sanotaanko näin, että jäätiin niin kauaksi, että tekisi mieli miinustaa pisteitä, mutta 206. Ei! Se yksikö kaukana. Ja valmentajien tulos oli 5 pistettä 10 ja se oikeuttaa toiseen tilaan. Jos varmasti jo laulaa, niin onko mahdollisuus kärkeä? Ei ole. Vielä jos laulaa. Ei. Kyllä me päästään päättää lakaselle. Hyviä kakkosia ollaan. Ja tässä oli tämä vuotinen pyyvisä. Kiitos kaikille osallistujille. Kiitos. Kiitos. Kuinka tarkasti? No sillä lailla tässä on sovittu, että täysin oikeasta vastauksesta pisteen ja että jos päästään lähelle, niin nyt tarvitaan raiskia se sun laulus tähän sitten. Nyt päästään päättämään lakaseen. Ei ollut viimeisenä. Oli. Eihän ollut. Oliko maalivahit viimeisenä? No niin, ne viimeisiä sitten. Eli jos päästään lakasta rankaseen, niin